Yksi kiehtovimpia asioita, mitä mä tiedän, on avaruus ja kaikki, mitä sieltä voi löytyä. Musta ei ikinä voisi tulla astronauttia, mutta heidän tekemää työtä mä tykkään tutkia. Mulla oli yhteen aikaan puhelimella appikin, jolla näki, että kuinka monta ihmistä on tällä hetkellä työskentelemässä avaruudessa. Tällä hetkellä numero näyttää lukua 3. Usein kun mä tutkin näitä asioita, niin se on joku tietty pieni asia, minkä mä haluan selvittää. Ja tänään me selvitetään, kuinka monta ihmistä on kuollut avaruudessa. Me ei nyt lasketa epäonnistuneita laskeutumisia maahan tai jo alkutaipaleella räjähtäneitä raketteja, vaan ihmisiä, jotka on altistuneet avaruuden tyhjiölle. Aikaisemmin avaruuteen on lähinnä kokeilumielessä lähetetty eläimiä, joista valitettavasti monet kuoli erilaisten syiden vuoksi, kuten huonon alastulon vuoksi tai on lämpötila äkillisesti noussut liian korkeaksi tai jotain vastaavaa. Ensimmäinen ihminen avaruudessa oli Yuri Gagarin vuonna 1961. Gagarin vietti avaruudessa yhteensä 1 tunnin sekä 48 minuuttia ja nousi näin ollen koko maailman tietoisuuteen. Ja tämän onnistuneen kokeen jälkeen alkoi avaruuden valloittaminen ja miehitettyjä lentoja alettiin tekemään yhä useampia. Ja kilpailu sen kuin kiivastui sen takia, koska Yhdysvallat sekä Venäjä halusi kummakin näyttää, että hei, me pystytään päästä korkealle avaruuteen ja tekemään asioita, mitä ihminen ei ole ikinä ennen pystynyt tekemään. Mutta siinä samalla tapahtui valtavasti kehitystä tällä alalla. Kun miettii, mitä kaikenlaisia vaaroja pystyy liittyä siihen, kun sä toimit astronauttina avaruudessa, vois kuvitella, että kuolemia on tapahtunut aika runsaasti, mutta todellisuudessa avaruudessa on kuollut ainoastaan 3 ihmistä. Ja he ovat ainoat ihmiset, jotka ovat altistuneet avaruuden tyhjiölle. Niinkin vaaralliselta kuulostava asia kuin avaruuskävely ei ole vaatinut yhdenkään ihmisen henkeä. Mä olin ihan varma, että edes yksi ihminen on kokenut sen karmaiseman kohtalon, että se on korjaamassa alusta ulkopuolella ja jokin on mennyt mönkään ja se on lipsunut leijumaan avaruuteen. Aiemmin mainitut 3 henkilöä, jotka kuolivat avaruudessa, olivat seuraavat herrasmiehet. Georgi Dobrovolski, Vladislav Volkov ja Viktor Patsachev. Pahoittelen lausumistani, yritin parhaani. Nämä henkilöt kuolivat kesäkuun 30. päivä vuonna 1971 suorittaessaan Sojuts 11 tehtävää. Nämä herrat aloittivat tehtävänsä kesäkuun 6. ja he työskentelivät Neuvostoliiton Saljut 1 avaruusasemalla. Kotimatka Sojuts 11 aluksella ei kuitenkaan sujunut odotetusti ja kaikkien kauhuksi, kun miehistöä tultiin noutamaan, kaikki 3 miestä olivat kuolleet. Katastrofin ainekset tutkittiin tarkasti ja kävi ilmi, että laskeutumismoduulin irrottaminen huoltomoduulista räjähtävillä pulteilla oli saanut avattua paineentasausventtiilin, joka oli päässyt vuotamaan ilman pois aluksesta heidän yhä ollessa avaruudessa. Ja korkeutta kuolemishetkellä oli 168 kilometriä, joka tekee heistä ainoat ihmiset, jotka tosissaan on altistuneet avaruuden tyhjiölle. Se on tosi pelottavaa edes ajatella. Ja miehistön ruumista päätellen yksi henkilöistä oli oletettavasti pyrkinyt estämään ilman tyhjentymisen, mutta oli äkkiä muun miehistön tapaan menettänyt tajuntansa. Erityisesti pelottavalta kuulosti näiden ruumiiden kuvailu. Miehistön iho oli kasvoja myöten täynnä tummansinisiä läiskiä ja nenästä sekä korvista oli vuotanut verivanat. Ainoastaan yksi ruumiista oli säilynyt jokseenkin lämpimänä ja 2 muuta oli täysin kylmettyneet. Se näky on varmasti ollut aivan kaamea, mutta tästä johtuen mä aloin sitten taas miettimään, miten ihmisen ruumis käyttäytyy ylipäätään tyhjiössä ja kuinka nopeaa ihminen kuolee avaruudessa? Nyt te kaikki saatte tehtävän. Veikatkaa jokainen mielessänne, kuinka kauan ihminen säilyy tajuissaan ja kuinka kauan kestää, että ihminen kuolee tyhjiössä. Okei. Tää fakta, tai enemmänkin tutkittu arvio, saattaa yllättää. Ihminen säilyy avaruudessa tajuissaan noin 10 sekuntia, ja kuolema tapahtuisi noin 1,5 minuutin kuluttua. Tuo aika on huomattavasti suurempi, mitä mä olin ikinä ajatellut se olevan. Mulla oli aina ollut se käsitys, että jos ihminen joutuisi tälleen paljaltaan tyhjiöön, niin se olisi alle sekunti, ja snap, ihminen tyyliin ei räjähdä, mutta kuitenkin jotenkin kummallisesti turpoaa ja alkaa suolet tulemaan ulos joka rööristä ja niin edelleen. Mutta jopa 10 sekuntia ihminen saattaisi olla tajuissaan. Se on tosi paljon kuitenkin. Ja hengissä jopa yli minuutin. Maan pinnalla meihin kohdistuu paine, joka pitää meidät kasassa, ja ilman tätä painetta meidän elimistö hajoaa. Elokuvat eivät siis ihan pidä paikkaansa. Ihmiset eivät suinkaan räjähdä teatraalisen näköisesti pieniksi palasiksi. Sen sijaan ihminen kyllä turpoaa arvioiden mukaan noin 2-kertaisen kokoiseksi, ja sen jälkeen erilaiset ruumiinnesteet alkaisivat varmasti turpoamaan jokaisesta rööristä, nenästä, korvasta.
kaikista meidän ruumiin aukoistamme, puhumattakaan sitten vielä, että miten meidän keuhkot sekä veri käyttäytyisi. Esimerkiksi vereen liuennut typpi alkaisi kuplia, ja se ei olisi kovin terveellistä. Joka tapauksessa rauha näiden herrojen sielulle, ja onneksi vastaavia katastrofeja ei ole sattunut tämän enempää. Mä oon aina ollut uskomattoman utelias sekä tiedonjanoinen erilaista asioista. Jo lapsesta asti mä oon esimerkiksi Queenessien ennätyskirjaa tutkinut, ja sen jälkeen kun sieltä on löytynyt joku upea ennätys, niin mä oon siitä tutkinut lisää, miten se on ollut mahdollista. Ja koulussa mä rakastin fysiikkaa. Mä en niinkään tykännyt fysiikassa laskemisesta. Mä en oikein osannut saati ymmärtänyt niitä, mutta sen sijaan fysiikassa mä haluan oppia ymmärtämään niitä ilmiöitä paremmin, ja ne mua kiinnostaa tosi paljon. Se on sellaista, mitä mä vapaa-ajalla teen paljon. Mä tutkin lisää, ahmin sitä tietoa, miten dinosaurukset tarkalleen ottaen kuolivat, voidaanko villamammuttia kloonata, miten ihmiset pystyvät valloittamaan muita planeettoja avaruudesta, kuten Marsin. Nämä on kaikki aiheita, jotka mua kiinnostaa ihan älyttömästi, ja mä pystyisin helposti tekemään niistä videoita. Ja ehkä mä joskus vielä teenkin. Tää video alkaa olemaan tässä. Kiitoksia kun katoitte. Ja kertokaa mikäli te tykkäsitte tästä aiheesta. Mua on viime aikoina kiinnostanut paljon enemmän tehdä sellaisia enemmän informatiivisia videoita. Ja tavallaan tutkimustöitä. Tähänkin videoon mä tutkeen paljon kaikkia erilaisia lähteitä. Ja totta kai ne ei nyt näy tässä videossa kaikkia. Mutta kuitenkin samalla kun mä teen videota, mä opin niin paljon asioita. Muun muassa avaruudesta ja tyhjiöstä. Että tää on intouttanut mua tekemään lisää tämän kaltaisia juttuja. Ja tää on ihan parasta. Mutta me palataan seuraavan videon parissa. Nähdään siellä. Moi vaan kaikki!